Eko Studios 820 Production Presents. Taas yksi videoblogi. Tiedotus. Että muuta. Moi, mulla on limuakaan. Oh my god, mulla ei ole limua! Minä en voi trollailla, siis ei kun mitä. Siis juu. Tosiaan. Aurinko parastaa ja niin kuuma, että hetkin valovat päästä pois ja no, mikäs sen kummempaa. Mut siis. Minun ne. Minun keräilijä. Tää historiani. Elikkä siis mun niinku historia, mun niinku videoiden historia, mistä mä kerron nyt tän, koska meinaan. Mä olin aika huono tekemään Annille niinku muuta mokkeja silloin, kun mä aloitin. Se on semmoista saipaa tuunia ja kun ei ollut paloika kauhean paljon, mutta loppujen peleissä huomannut, että mä oon kehittynyt tässä 2009, 2010, 2011, 2012, 2013 ja 2014, eli 4 vuoden aikana mä siis olen kehittynyt siis niin paljon näissä mun mokin tekemisissä, että siis oikeasti rupeaa olemaan semmoista tasoa, että niinku rupeaa niinku olemaan semmoista tasoa, että juu, siis niinku sellaista niinku professionia, eli ammattilaisen niinku tota tapasta, mutta mä vielä harjoittelen, koska mä en ole mikään paras vieläkään. Mun animaatiotkin, no niitä tulee, miten mä animaatiot teen, niin on se, että mä teen ekan ja tokan, ainakin 2 animaatiot mä teen. Elikkä eka tehtävä, ja sit mennään niinku flashback, elikkä prokues. Niin, menemme niinku taaksepäin ajassa, missä nämä kloonit on semmosella kloonin niinku semmosessa kloonikoulutuskeskuksessa, missä vartioi 212 pataljon, eli Obi-Wan Kenobi, jossa sieltä löytyy muun muassa generaali Von Krell, löytyy muun muassa Yoda, löytyy Stas Ali, löytyy muun muassa, niin ne on siellä niinku tutkimassa tai niinku seuraavassa projektin menoa, koska kun komentaja Wolf laitettiin johtoon tai kun Alex Wesker häipyi tehtävään pelastaa se kapteeni, jolla on tärkeitä tietoja, jonka tykkäys siis räjähti ja tälle, ja kuten uusi joukkue tullut, jotka ei kauheasti tykkää Infernosta, ne vihaa sitä, en tiedä minkä takia. Se tässä juoni kanssa sittenkin paljastusta löytyy, että ne vähän niinku, niin no, mut siis juu. Mut siis juu, mun tämän animaation juonihan siis koostuu tästä ideasta kuin Special Force, eli Ghost. Joo, ja mä olen inspiroinut Call of Dutyn Modern Warfarein näitä joukkoja, eli Delta-tiimi ja Task Force, ja sitten olen
olen kaikkien niin välikäs, kuten Resident Evilissa, Alpha Team, Bravo Team, USS, eli Umbrella Security Force. Umbrella Security Secret Force. Ja näin poispäin. Ja näistä olen nyt siis ottanut nämä Inspiket mun Ghostiin. Eli Special Force. Special Force Invisible. Special Invisible Force Units Silence. Silence Elite Squad AKA Ghost. Eli siis. Juu. Eli Invisible. Special Force Invisible. Special Force Invisible Silencer. Invisible Special Units Silencer Elite Squad. Yep. Elikkä Ghost. Koska ne on sellaisia ihmisiä, jotka siitä on sellaisia joukkoja, jotka eivät halua herättää huomiota. Elikkä ne käyttää Stealth Moodia, elikkä ne ovat niinku lähes näkymättömiä. Ja ne eivät siis tottele ketään, ei siis, ne on niinku, omanlaisia ajattelisempia klooneja, jotka eivät tottele jedi-kenraaleja. Ne on ylempi, niinku, ne on koulutettu sellaiseen juttuun. Ja opettaja Fuf jätettiin sitten arvioimaan nämä trooperit. Nämä trooperit sinne arvioimaan, kun toinen tiimi, piekkutiimi, lähti tehtävää varten. Sinne tuli myös muun muassa Anakin Skywalker Final First, eli 501 legiona, ja sitten sinne tulee myös auttamaan nämä jedit ja näin poispäin. Juu, ja siitä tulee semmoinen pari yksi smokki vielä ja ehkä reviews-arvostelut. Ei se kauhean hyvin ole kuitenkaan tehty. Et se on niinku, se on vähän mauttomasti tehty, mutta se tykkäyksen niinku tää ammuttu alas, eli Crash, eli niinku Crash Landing, eli pudotus niinku laittaisi siihen semmoista mustaa savua, joka niinku tein sen niinku erilaisella tavalla. Juu. Silleen. Siis niinku tän mun niinku tän mokin niinku yhdistelmänä on se animaatio. Mä vaan tiedän, teinkö mä sen animaation tällä tolla kohdasta. Se on nyt nähdä. Se on nyt nähdä animaatiosta, minkä animaation tekee. Veikkaan, että mä tein sellaisen omanlaisen. Kyllä sit tulee upea, mut näin poispäin. Siis juu. Mut siis juu. Tälleen. Niin mun mokeistakin. Elikkä siis aluksihan mä käytin mun mokeissa aika paljon terrorista. Elikkä tää mun niinku nykyajan niinku näitä, jotka taistelee nykyajassa. Niin käytin niitä aika paljon, koska mulla ei ollut kontrolleja niin paljon, että mä pystyisin tekemään näitä Star Wars mokkeja kunnolla. Mut nykyään mulla on siis sen verran droideja, että
klooneja kautta klooneja, että siis nykyään niinku mä piisaan vaan Star Warsin, koska Star Wars on Star Wars. Mut siis mun juonesta vielä lisää. Elikkäs animaatiohan lähtee niinku perusteellisesti siitä, kun Alex Wesker meni pikkujoukkojen kanssa sinne auttamaan, mutta ne jäävät vähän niinku pulaan. Sitten lähetetään tää komentaja Fulfen nämä valitsemat trooperit, kun kattonut niiden arvioinnit ja näin poispäin, niin siellä saa semmoset kunnon elittijoukkueet, siis kunnon elittijoukkueet, siis saa Special Force, Invisible, Elite, Silencer, Fourthman Squad. Invisible, Elite, Silencer, Special Force, Ghost. Kyllä. Ja. Se on upea. Kyllä varsinkin kun ne on edistetty sellaiselle tasolle, että ne voittavat, siis ne on niinku edistetty, ne on edistyneitä kloonitruppereita, kloonisotilaita ja edistyneitä Arvstrupper. Ja siis on siis tosi hyviä, siis niinku tälleen minifikuja. Itse sanon, että juu. Silleen. Mut siis, juu. Siinä on mun tiedostosta taas vähän liikakin animaatiosta, mut mun sequel, produkue on siis tää eka animaatio, sit se siirtyy niinku taaksepäin, missä tulee niinku se mun toinen ryhmä. Ja niinku se tulee loppuryhmä auttamaan. Niinku. Ja no, juu. Elikkä tää on tämmöstä perustoiminnallista Star Wars-saakan meininkiä. Kloonit taistelee droideja vastaan. Jedit lähetetään joko paikkaa, mut sitten lähettää tämän näiden ylikomentaja, eli Commander Superium, joka on siis luutnantti, mut se on siis ylikomentaja luutnantti Marsalakka. Elikkä siis se on ylinarvoisin komentaja. Siis yliarvoisin komentaja kyllä on. Koska se on. Se on ylikomentaja. Siis yliluutnantti, komentaja, kapteeni, marsalakka. Elikkä juu. Siis se ei ole ylempi arvoisempi kuin Koudi, koska Koudi on ylempi arvoisempi kuin se, mut se ei totta ketään muita komentajia. Se on niin itsenäinen kloonitrupperi. Kyllä. Mut siis juu. Mun mokeista. Elikkä 2011 mokin, kuten te varmaan näette, ne, mä oon laittanut ne soittolistat nyt sinne. Niin ne on aika paskoja ikään kuin. Olen ollut talokas sittenkin näissä tekemisissä. Ja sitten kun mä katselun noita 2013, niin ne on alkanut tosi hyvin. 2014 vuoden parhaimpia. Mä en jättänyt ne terroristit pois, eli ne mun tulevaisuus niin kuin nykyajan tai vastaan taistelee. Ne pahuudet, niin mä oon jättänyt ne nyt pois.
ihan kokonaan. Joo. Sielläkin on semmoinen erikoisjoukkue, mikä sitten niinku menee jossakin vaiheessa taaksepäin. Monimaatios. Että menee sinne, kun kertoo Alex Veskerin, kun Alex Vesker ei ollut se ultimate badass hyvisten puolella, vaan se oli se tosi, siis badass, siis elikkä niinku tosi badass, eli tosi cool se oli ennen kuin sille tehtiin niitä kokeita, mutta sit kun sille tehtiin ne kokeet, niin no, näkyy juttuja. Enempää ei voi kertoa, koska muuten tulee niin paljon tätä spoileria ja niin paljon tätä mun tiedotusta, että mun koko juoni menee pilalle. Mut siis mä teen 2-3 animaatiota valmiiksi. Sitten mä pidän tosi pitkän tauon. Siis jos ihmettelette, minkä takia mä en oo jatkanut, koska siis mä teen niin pitkän tauon. Niin siis tää on se mun niin kuin kuvallinen sanominen, että siis mä teen ekan, tokan, kolmannen, koska mä sitten katson, että niihin tulee paljon katsojia. Siis ei riitä semmonen 10-20 katsojaa, vaan pitää olla semmonen yli 100 katsojamäärä. Joku 220, minä tiedän. Joku tällainen määrä pitää olla. Ei mene sit varmaan, minkä takia ei ole kuullut musta vähän aikaa niin animaatin parissa, koska no, mulla tulee kiireitä. Muun muassa, kun pitää tätä elämää, sosiaalista elämää jatkaa yllä ja joo, mut siis joo. Taas mun yksi tiedotuksistani. Niin tiedotus, infostus, lisää, jatko lisää osaa tiedotusta animaatioista ja näin poispäin, siis lisää jatko tiedotus animaatioista. Oliko tää nyt mikäkään aikaisen toistuva ihan toista blogi. Mä kun sanon, että upeeta, siis niinku mulla on ollut upeat vuodet nämä 2008 ja 2009 oli vähän sellaista. Sitten kun 2010 mä sain tehty tän mun kanavan, niin kaveri teki tän mun kanavan mulle. Ja mä rupesin siis tänne sitten jossain vaiheessa tekemään niitä mun videoita. No ne oli niin paskoja, siis ne oli nopeita väsättyä ja näin poispäin, mut siis juu. Eli mulla itse asiassa ihmiset trollasikin mua aika paljon ja haukkumaan paskaa, mutta nykyään kyllä mulla ei ole mitään negatiivista kommenttia enää tullut. Kaikki on niinku, mulla ei negatiivista yhtään tullut kommenttia. Minkäköhän takia ehkä ES-jonnet ovat lopettaneet siis tämän trollaamisen. Tai sitten ne ovat kasvaneet. No ei ensin mä tiedä, kuinka kasvaa. Jos nyt kuitenkin kasvaa, kun vaan henkisesti vain 2%, mutta siis juu. Joo, no mut siis. Tieto mun animaatiosta. Ja tämän jälkeen mä teen vielä yhden videon, joka on mun arvostelu Kas Hick Trooperit, joka on siis mun toinen battlepacki uusimmista. Mä tarvitsen vielä siis sen Death Star Troopersin battlepackin. No mut, täytyy katsoa mahdollisimman. Täytyy ehkä katsoa. Mun pitää saada vielä paitsi näitä lentäjiä kloneenkin jonkun verran, koska no, mun pitää saada semmonen paljon lentäjiä noille mun Starfighterille, koska mulla Starfighterikin löytyy siis. Juu, mut siis
se oli siinä mun tietoa olevista animaatioista mun näin mock-historia, niin nykyään mulla on mainetta niin paljon, että siis nykyään mun keräilymaine on siis sellainen luokka, että siis mut tiedetään niinku Suomi, Kiina, Venäjä, Tanska, Saksa, mitäs näitä nyt löytyykään. Yhdysvallat tietää, aika paha. Yhdysvallat tietää siis mut. Joo, mut siis, joo no mut. Se on tiedotus, 19 jatko-osa tiedotusta animaatioista. Sequoias ja Prequoias, mä teen ne. Saan nyt tähän minkälaista animoitetta mä nyt saan väsättyä ja... No mut... Star Wars fani henkeä ja vereen, niin kun... Varmaan kaikki on